Yleensä tarvittaessa kohdissa näissä peleissä, niin näissä on niinku jotain hienoa tavaraa jemmassa. Tota musiikki on ilmeitä ihan perkeleen. Tuo, saatana rotta, mut tää. Disappoint. Ja toi voi juosta noin lujaa. Tu siinä. Ahaa, no niin, no niin, no niin, no niin, no niin. Odota. No miten mä nyt kans tuun mun tapella vittu, kun se juoksee noin perkeleesti? Voi helvetti. Miten mä nyt sen voin saada kiinni ikinä? Tuo kirma on ihan perkeleesti. Tämä on just ihan saatana täydellistä. Tadaa! Nyt vaan ootas, mä nyt tässä näet se tulee. Vielä! Noni, lyö, lyö, lyö! Oi, mitä vittu? Vittu homo! Pamautit mua lapiolla. Saatana! Kusipääukko. Äijä, mikä sä oot? Mä oon jo vihan. Mä niin suutan tollasesta. Leland! Nephew, please listen to me. I am here to help. You are not yourself. You are not in your right mind. Let me help you. I know what I speak. I... Mylly, mylly. Katsotaas vielä eteenpäin, jos tulee jotain videonpätkää tai jotain muuta. Katsotaan ne ja lopetetaan siihen sitten ja Condemnedi jatkuu taas jossakin kohtaa. Sitten varmasti joo, luultavasti huomenna tai ylihuomenna. Welcome to consciousness, my friend. Though you won't enjoy it long. We were good in the beginning. But you turned out to be kind of a failure, didn't you? You still don't get it? I've been using you, Ethan Thomas. No, I hate it. I watched you and followed you. And used you to find the serial killers you so desperately sought and then killed them. Okay. I must admit, I was a bit dramatic. Killed them the same way they'd killed their own victims. A bit of fun, you know? I got good at it. Shame it ruined you at the Bureau. But some things are unavoidable. Of course, since you're no longer going to be any help, there's no reason to go on this way. How would you prefer to die? I didn't like the torturer's methods much. Too risky. Perhaps a slit across the throat, like the roadside carver. Ah, short and sweet. Or maybe the bone cutter. Neatly dissected the body, removed the internal organs, and labeled them for the police to find. Oh, yes, he was one of mine, too. We were so close to him, but I got there first. Perhaps it would be better if you lost a Ai! Quickly! Must find and destroy it! It has caused all this madness! Go! Kill it! Now! Ja peli jää tähän näin. Morjes. No niin, nyt jatkuu Condemned tällä paskamaailmassa. Ai saatana, mä haluun helvettiin täältä. Ota keppi. Eppi! Missä? Mitä nyt on mun keppi sammu? Takasi, keppi. Lintu. Mene. Mistä lähdetään pois? Mitä vittu? You belong to us, Ethan. You always belong to us. I'm
keppiä ja... se lähti karkuun. Nyt tarvitsis varmaan osaajan konekivääri tai sinko. Ei saatana vittu. Mihin mun pitää mennä? Vitun ethani juoksa. Vittu on tänne tulee keppiä ja... Sitten mä asuut. Häh? Mikä vittu tää? No vittu. Juha saa. Yksi kaveri. Ihan saman näköinen. Tonne. Vitun rotta. Mitä elementtiä? Missä se on? Tuu tänne saatanan nulikko. Perkele. Eteenpäin. Ja varmaan tulee takaa josta. Okei, ei tuu. Tää on ihan perseestä, mä en halua. Onkaan mä myös oikeaan suuntaan. Okei. Takaa ei tuu kukaan. Good for me. Rotta poika. Limpataan ylös. Monta noita nyt tulee. Vittu. Monta niitä nyt tulee, saatana. Tu mennään vaan. No niin, kuole nyt. Oi. Ei saatana. Nyt ei oo hyvä. Ei olla. Noni. Oi saatana. Voi helvetti. Mulla ei oo healthia. Paljon paskaakaan. Ahihi. No. Joo. Mä haluan. En mä tätä kyllä hirveästi kerkeä... Oh baby. Kerkeä hirveästi pelailemaan tota... Mitäs ton X:n kanssa toi... Mikä helvetti tää nyt on? Toi... Gears of War pelata kans läpi. Ja ajateltiin, että... Ei vittu, miksi mä hyppäsin alas. Sootana! Okei. Niin sekin pitäis pelata läpi. Mistä mä en ties? Oi perkele! Oi saata! Mä oon ansassa! Vittu! Oi saatana! Mä kuolen taas ihan kohta. Ei. Mä vittu et... Pianoinen. Oi helvetti. Keppiäijä. Eiku ei tullu keppiäijä. Vai oliks se keppiäijä? Oi saatana. Missä?
Keppiä jep! Ei pistä noitaan kaks. Kuole, kuole! Vitsi! Ei keppiä jep! Mä torju! Oi saata vittu! Paskat, mua ei enää kiinnosta. Tää on ihan... Huikka limppari eka. Noin perse. Hän on tappaan taas kaikki. Painu helvettiin. Satanan keppihomo, ala tulla. Pelään tätä kaikkia turpaa. Sieltä tulee toi yks rottapoika. Nouse ylös. Show me what you got, show me what you got. Vittu! Ai vittu, kun tulee joka suunnasta, saatana! Pyrkkele! Tuolle hiilinkiä. Missä se oli? Missä helvetissä se nyt oli? Mistä mä nyt tuli vittu? Siinä oli ryynirasia. Ui, kaks. Tää on ihan hirveä peli, tää on ihan perseestä. Siinä on keppiäjä. Tallennus. Tää on niin perseestä. Keppiäjä on homo. No niin, voi vittu, tuhan nyt sääkin saatanan apina sieltä. Mua palava keppi. Heitä tuu kattoo. Perkkäälä. Tuonkin se keppi perseeseen. No niin, mätkikää toisiin. Vittu! Ai, vittu, ne on lyönnyt! Vittu! Perkele! Tää vitosta. Eikö mun täytyy mennä? No vittu, kun tää sataa. Persereikä ei jaksaa juosta yhtään. No ei tälläkään oo vissi mitään varusteetakaan mukana enää. Nekin on otettu pois. Vittu! Mitä helvetti? Quick saving! Ei oteta healthi. Sneikotaan itse myös. Oi saatana! Tuo olisi voinut mennä vähän paremminkin. Kaks kuti. Okei. 8. Okei, mä otan tän mukaan. Okei. Saatanan rotat antaa tulla. Minä en pelkää. Noniin. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Di-di-di-di-di. Tämä on muistin. Keppiäjä. Juokse, bitch. No niin, missäs niitä kehareita on siellä? Oh.